Hei ja tervetuloa kolmannen kunnostusprojektit-videon pariin. Eli tämä on tosiaan kolmas video, jonka mä teen näistä kunnostuskeppareista, kunnostusprojekteista. Ja tällä kertaa nämä valittiin Instagram-äänestyksen perusteella, eli mä annoin 3 vaihtoehtoa. Ja itse asiassa tein myös YouTubeen siitä lyhyt videon, eli siis seuraajat ja tilaajat saa nyt päättää. Vaihtoehtona oli tällainen kirjava heppa, sitten karvakangasheppa, joka on aika isokokoinen, ja sitten mun lemppari, eli tällainen musta. Mutta ihmiset äänesti eniten tätä karvaheppaa, mikä oli vähän yllättävää, koska tää on aika tällainen jätti. Ja toiseksi eniten ääniä sai sitten tämä tällainen kirjava kaveri. Ja kuten ehkä tiedätte, niin mä yleensä teen aina 2 kunnostusta yhtä aikaa. Joten nyt valitaan ne 2, jotka sai eniten ääniä, eli tämä kirjava ja toi karvaheppa. Viedään ne tonne pöydälle ja näytän sitten teille vähän paremmin, että mitä näissä on kunnostettavaa. Eli tosiaan tässä on tällainen karvaheppa. Tää on taas aika sileitä ja tiheitä karvaa. Ja tää on siis ihan tosi isokokoinen. Jotta tää on siis reilusti A3. Niin no, täällä tää harja. Tää on vähän tällaista hassua lankaa. Eli tosi tällainen paksu. Ja no, väriltään harmaa. Siitäkin oli vähän, että se on ehkä hieman huono väri tälle. Mutta en tiedä. Taitaa olla mahdollista, että tän pystyisi ihan avata tän harjan. Joo, vaikuttaisi siltä. Niin se olisi yksi vaihtoehto, että avataan tää harja, koska siis tää on aivan liian niin kuin paksua lankaa kepparin harjaksi. Niin tosiaan harjaa pitää vähän korjailla. Sitten täällä on nämä tummennokset on aika lailla lähteneet. Voitte ehkä vähän nähdä, että tässä on ollut joku turpatummennus. Ja en ole sit varmaan, onko täällä silmienkin ympärillä ehkä ollut. Mutta sitten silmistä ja sieraimmista ne on aika pienet. Ja ne uppoaa tänne karvan sekaan tälleen. Ainakin nyt täyttämättömänä näyttäisi, että ne on niinku liian pienet tämän kepparin päähän. Sitten nämä korvat on yksi. Nämä on vähän täällä irti. Sieltä on joku ommel pettänyt. Niin niitä pitää korjata. Joo, tässä oli reikiä. Täällä ainakin on reikä täällä saumassa. Täällä oli mun mielestä muitakin reikiä. Niin ne pitää paikkailla. Mutta mä luulen, että tää kepparin muoto itsessään on ihan hyvä. Elikkä ei tarvi lähteä ihan kokonaan purkamaan ja leikkaamaan, jotta me aloitetaan tämän kepparin täyttämisellä. Ja sitten jos siinä kohtaa näyttää, että muoto on jotenkin huono, sitten puretaan täytteet ja lähdetään ihan purkamaan näitä saumoja. Mutta mä veikkaan, että tää on ihan hyvän muotoinen. Sitten toisena on tää tällainen, kirjava, jolloin se ei ole tällä puolella mitään kirjavuutta. Niin tää on ihan jo normaalin hevosen kokoinen, fliisestä tehty ja tosi tällainen nukkainen, kuten näette. Harja on moharia ja ihan tällainen niin kuin paakkuuntunut ja aika ohut. Niin ei muuta kuin erotellaan jouhet toisistaan ja sitten lisäällään tänne. Eli tosiaan harjaa pitää korjailla. Silmät ja sieraimet on aika nukkaantuneet, ne on huopaa. Ja valopilkku on täällä melkein lähtenyt irti ja tosi tällainen kulunut. Korvat taitaa olla ihan ok kiinni, ehkä vähän löysää ommelta. Se pitää tsekata sitten. Täällä saumassa nähdään tää ommella. Se on aika löysää. Täältä ehkä nähdään, eikä tuosta löysää ommelta, ja se näkyy sitten ulkopuolelle. Mutta se nyt ei ole hirveän paha. Ja siis joidenkin kepparin tekijöiden ommel on lähtökohtaisesti tällaista, että se sitten niinku näkyy sauman ulkopuolelle. Ehkä tehdään niin, että mä nyt täytän, ja sitten jos näyttää, että se sauma lähtee niinku purkautumaan tai on oikeasti liian löysä, niin pitää ommella se uudestaan. Tässä on toinen puoli. Täältä puuttuu valopilkku kokonaan. Tässä nyt ei reikiä ainakaan hirveästi vaikuta olevan. Toki mä nyt käyn tuossa läpi ennen kuin täytän, että miltä se näyttää. No täällä otsaharja on vähän lähdössä irti. Näette tuolla, tää purkautuu, niin se pitää ommella. Ei muuta kuin aloitetaan näiden täyttämisellä. Ja mä nyt tietysti katson tästä, että ei ole reikiä. Täällä kiinnityskohdassa on tällä kanssa hirveästi teippijämiä. No se nyt toki jää tonne kiinnityskohtaan piiloon. Mutta ehkä näitä korkeimpia kohtia tästä vähän yritän putsata. Näistä hepoista kumpikaan nyt ei ole mitenkään likainen, että tarvitsisi pestä, niin lähdetään suoraan siihen täyttöön. Ja sitten sen jälkeen saadaan se tehtyä, niin mä lähden noiden harjojen kimppuun. Ei muuta kuin täytetään nämä hepat. Siis apua, tää heppa on niin iso. Tää on oikein tällainen kunnon jätti. Voi apua. Pitää ottaa jossain kohtaa joku vertailukuva, että kuin iso tää on verrattuna normiheppoihin. Ja jos olette muuten uusia näille videoille, niin
Nämä ei siis ole sellaisia kunnostettavia keppareita, jotka tulee mulle vain kunnostukseen ja on toisen omistamia. Nämä on siis kunnostusprojekteja, jotka mä olen joko saanut tai sitten ostanut joltain henkilöiltä. Ja ne on nimenomaan sellaisia, että niissä on jotain korjattavaa, ne on vähän kuluneita, rikkinäisiä, jotka on vähän sellaisia epämuodostuneita. Mulle tulee sellaisiakin, joista sitten ihan sitä kaavaa niin kuin joudutaan jonkun verran muokkaamaan. Nämä on mun omistamia keppareita tällä hetkellä ja todennäköisesti sitten kun nämä saadaan kunnostettua, niin ne tulee myyntiin. Niin on ainakin tähän mennessä kaikki kunnostettavat tullut. Siinä on kirjavakin täytetty ja näette tästä edelleen tätä koko eroa. Tässä kohtaa lähdettäisiin purkamaan, eli irrottamaan kaikkia osia, jotka pitää joko ommella uudelleen tai jotka pitää uusia. Katsotaan nyt vähän näitä tämän saumoja. Täällä niskas nyt on pikkusen näkyvissä toi sauma. Mä tosiaan käänsin tämän hieman väärinpäin ja testasin sitä saumaa, niin ei se ole niinku ratkennut mistään kohtaa ja se vaikuttaisi olevan yllättävänkin kestävä. Ja no, koska tätä saumaa nyt näkyy täältä vähän niin kuin joka puolelta, koska se on tosiaan käsin ommeltu ja se nyt on niinku kestävä, jotta ainoa siinä on, että se sauma nyt sieltä näkyy tai se ommel näkyy, niin en mä lähde sitä ompelemaan. Kuten sanottu, niin se nyt vaikuttaisi hyvin kestävältä. Ja tarkoituksena on, että mä en ihan hirveän paljon työtunteja käyttäisi näihin kunnostuksiin ikinä, koska mitä enemmän mä käytän työtunteja, niin sitä kalliimman hinnan mä joudun näille laittaan. Ja tarkoitus olisi pitää hinnat näille mahdollisimman halpoina, että saadaan näitä halvempiakin heppoja sitten. Niin, no, se on vanhempi fleece-heppo, se on käsin ommeltu, niin ne saumat nyt sitten näkyy sieltä. Mut joo, en mä lähde sitä ompeleen sen enempää. Joten mä katon nyt vähän tarkemmin näitä kaikkia silmiä ja sierainten sijaintia ja niiden kokoa verrattuna näihin heppoihin, kun ne on nyt täytettynä. Ja samaten sitten noita korvia, korvien sijaintia. Ja jos vaikuttaa, että ne korvat on hyvin kohdilla, niin sit mä vaan ompelen ne paremmin kiinni. Ja täällä tässä hepas näyttäisi olevan joku pieni tollanen liimatahra tuolla alahuulessa, niin koitan senkin putsata. No joo, korvat ommeltu. Ne pysyy nyt päässä kunnolla eikä lähde irti. Sitten näistä silmistä ja sieraimista, niin tähän oli aika paljon jäänyt karvaa tonne alle ommellessa, niin nypin ne sieltä silmän alta ja sierainten alta pois. Ja nyt sitten kuten nähdään, niin tässä on aika paljon karvaa, joka tulee tänne silmien ja sierainten päälle, niin pitää se siitä siistiä. Tosiaan karvahevalla on tärkeää, että ne karvat, jotka jää tonne ompeleen alle, että ne sitten leikataan, koska muuten käy näin. Ja sitten mä siistin täältä jo nämä nukat pois tältä sieraimista ja silmistä. Ja samalla lähti tosiaan se toinen valopilkku. Menin tarraharjalla läpi, että saatiin kaikki muskat, pölyt siitä pois. Nyt vaikuttaisi siltä, että nämä on itse asiassa paljon helpompia kunnostusprojekteja molemmat kuin mitä mä ajattelin. Että tällä oikeastaan mä erottelen nämä harjat ja sitten lisään sinne lisää jouhia. Ja sitten silmiin pitää tehdä uudet valopilkut. Se on ehkä sitten siinä. Katsoo, jos mä teen tummennoksia. Ehkä haluaisin pitää ton alkuperäisen ulkoasun, jossa tosiaan ei ole tummennoksia, mutta katsotaan vähän. Tällä nyt sitten tää harja on edelleen vähän kysymysmerkki. Mä en henkilökohtaisesti tosta langasta aivan hirveästi tykkää, mutta se ei kuitenkaan aivan pahalta näytä ton hepon päällä. Voi olla, että sit lähden avaamaan tämän harjan, kuten vähän alun perin suunnittelin. Joo, se on ihan superpaksua lankaa. Tämä on niinku 3 kertaa niin paksua kuin vaikka villalanka, mikä on vielä ok käyttää keppareissa. Nyt on karvat siistitty. Ne nyt näyttää vähän hassuilta, koska tuolta tuli vaaleampaa karvaa, jossa ei ole tummennosta niin esiin. Mutta se hoituu sillä, että mä teen noi tummennokset sitten uudestaan tai vahvistan ne. Nyt on melkoinen dilemma. Tää on liian paksu mun mielestä tämä harjalanka, mikä tässä on. Sitten mä testasin täältä, avasin täältä alta yhden. Niin sitten tuli tällainen kihara. Ja tää on oikeastaan siis tosi kiharaa. Edes niinku villalanka ei tule tällaiseksi kikkuraksi, kun sen avaa. Mitähän mä nyt teen tän kanssa? Tää on nyt aika vaikea päättää. Se on nyt ihan niin kuin hyvä harja, todella hyvin kiinnitetty. Ei siinä mitään. Tässä on tukilanka. Joo, se olisi mahdollista sieltä irrottaa. Mä en nyt ollenkaan tiedä.
Mäpäs teen niin, että mä kysyn Instagramissa, että jätetäänkö tää harja vai avataanko se? Tykkääks ihmiset siitä vai vaihdanko mä kokonaan harjan? Ja minkä värinen siitä sitten tulisi? Joko musta tai joku ruskea. No, mä siirryn tekemään tuon fleecehäpan harjaa nyt. Hetkinen. Mä luulin, että tää harja on mohairia, koska mä vaan katsoin, että jos on tällainen tosi niinku paakkuuntunut ja näyttäisi, että tässä on niinku nämä jouhet takertunut toisiinsa. Mut siis mä en oo ihan varma, mitä lankaa tää on. Tää tuntuu siis joltain huopalangalta. Tää on ihan tällaista niinku huopunutta. Ei tää voi olla niinku villalankaa eikä mohairiakaan. Hetkinen. Siis joo, tää on tästä aika paksua lankaa niinku lähtökohtaisesti. Okei. Mielenkiintoista. Eli siis joo, ne on tässä jo erillään nämä jouhet. Ei ne olekaan silleen rastoittunut, kuten mä ajattelin. Jännää. Mä en oo tällaisen lankaan törmännyt varsinkaan kepparinharjassa. Ja kuten huomataan, niin joo, älkää käyttäkö mitään tällaista huopalankaa tai kovin huopuvaa lankaa kepparin harjaan, koska joo, se näyttää sitten vuosien saatossa tältä ja varsinkin jos tää on kastunut ja jos tätä on harjattu, niin se menee tällaiseksi. Mitenkäs tää on kiinnitetty? Okei, nää on kiinnitetty yksittäin tänne ompelulangalla. Siis sinänsä mä voisin jättää tän langan, jos mulla olisi samaa lankaa ja sit vaan täydentää tätä. Ja tietysti siistiä nämä päät. Mutta koska todellakaan mulla ei ole tätä lankaa, ja sitten jos mä sekoitan mohairia tänne sekaan, niin se on aika erilainen lanka mitä tämä. Niin no katsotaan, onks mulla tuolla jotain paksua mohairia itse asiassa. No niin, lopputulos. Ei, mulla ei todellakaan ole mitään lankaa, joka mätsäisi tähän. Ja joo, tää on vähän tällaista hauraan tuntusta, että se niin kun lähtee katkeilemaan. On hyvin jo vaurioitunut tää lanka. Niin mä teen niin, että mä poistan tän koko harjan ja en mä tätä niin kun käytä uudestaan. Et se on sen verran huonossa kunnossa, niin menee roskiin. Ja sit mä lähden tekemään tälle uuden harjan. Ja ajattelin, että voisin sen sitten tehdä ihan villalangasta. Tehdään alkuperäisen mukaan mustavalkoinen. Eli mustaa siihen, missä on ruskeata ja sitten muutamaan kohtaan, missä on valkoisia laikkuja, valkoisia kohtia, niin sitten valkoista siihen. Ja ajattelin, että villalankaharjasta tulisi sellainen kivan ryhdikäs ilme sitten tälle hepalle. Voisin tehdä siitä joko keskipitkän tai ehkä peräti ratsuharjan. Mitä Santtu? No niin, ja hän on virallisesti kalju. Ja tässä nyt nähdään, että harjarivi oli vähän vinossa. Joo, tää menee tässä vähän niin kuin kierrossa, että tässä kohtaa se on paljon lähempänä tätä puolta kuin tätä puolta. Ja sitten täällä se on taas lähempänä tätä puolta. Eli tää menee tässä vähän niinku tälleen vinoon. Mutta joo, nyt pitäisi nämä ompelulangan päät vielä pois ennen kuin sitten lähdetään tekemään kokonaan uutta harjaa tälle. Ja sitten tälle pitää tietysti harjan tasaamisen lisäksi vielä tehdä uudet valopilkut. Ja vähän harjailen niin kuin karvaa, että saataisiin sieltä pikkusen nukkaa pois. Mutta tää on vanha fleeceheppa, niin luonnollisestikin siinä on nukkaa, koska tätä on ilmiselvästi todennäköisesti kasteltu ja varmaan harjattu jossain kohtaa, niin fleece menee tällaiseksi. No niin, nyt olisi kirjavalla uusi harja päässä. Kuulkaa vähän, mitä ihmiset on tuolla Instagramissa mieltä, että mitä tolle karvahepan harjalle tehdään. Katsotaanpa sitten. Okei. 54% on sitä mieltä, että tehdään kiharaharja ja 30% että vaihdetaan harja ruskeaksi. Mäkin nyt tässä pikkuhiljaa alan lämmetä sille ajatukselle, että siitä tosiaan tehtäisiin avattu harja, eli tollainen kihara. Mutta mä nyt annan tän vielä olla täällä hetken. Voi olla, että en tänään edes lähde sitten tekemään jotta ehkä palataan asiaan sitten huomenna. Mutta näyttäisi siltä, että avataan se harja, eli tehdään sit kihara. Vähän jopa vastoin mun odotuksia, niin tuolla Instagramissa se oli välillä 50-55% koko ajan, että ihmiset haluaa tälle isolle karvahepalle avatun kiharan harjan. Mitä mä ajattelin, että se voi olla vähän sellainen, että joo, jotkut
varmasti tykkää siitä, mutta varmaan suurin osa on sitä mieltä, että ei kiharaa harjaa. Yli puolet oli sitä mieltä, että avataan se harja, niin avataan se harja. Joten ei muuta kuin lähdetään avaamaan tätä. Ja vaikka tää on nyt tosi paksu harja, niin tässä ei pitäisi aivan hirveästi olla työtä, koska tää on tällaista hyvin paksua lankaa. Tässä on vain 3 säijettä ja se on tosi helppo avata. Ja tätä ei ole tavallaan niin kuin tiukalle kieputettu tää lanka. Yes. Ja tälle sitten tosiaan tämän jälkeen vähän siistin noita langanpäitä. Ja sitten tosiaan on niiden tummennosten teko. Mutta se jää varmaan huomiselle. No niin, seuraava päivä. Ei muuta kuin viimeistellään nämä kepparit. Tasasin molemmilta noin harjat. Ja nyt sitten pitäisi tehdä valopilkut kirjavalle kaverille, koska ne puuttuu kokonaan. Ja sitten mä myös vahvistan valopilkut tolle karvahepalle. Ja karvahepalle tehdään, tai vahvistetaan noi tummennokset. Ja ne on tehty mustalla, joten mä teen mustalla. Niin ja sitten tosiaan tätä fleecehepalta mä yritän vähän poistaa tuota nukkaa. Että harjataan se läpi. Tän silmien alla on muuten jotkut kovat kohdat. En tiedä, onko siellä vanhat silmät vai onko nämä osittain sitten liimattu nämä silmät, koska siinä on ainakin ommeltu. Mutta siis joo, ei meidän mennä nuppineulla läpi, kun siinä on joku kova tuossa silmän takana. Mä en muistakaan, miten vaikea huopasilmiin oli tehdä valopilkut. Mä en oo huopasilmiä käyttänyt enää noin pariin vuoteen. Niin joo. Ei olekaan yhtään niin yksinkertaista ja helppoa kuin keinänahkaan. Täällä on täällä päässä joku tällaiset liimajäljet, niin putsataan ne. Ja sitten täällä oli leuasta 1, niin ne vielä. Lisää tämän korvan siistimistä ja vähän leikkaa noista silmistä vielä nukkaa sen verran mitä saan. No niin. Siinä olisi nämä 2 kunnostuskepparia valmiina. Kuten sanottu, niin näissä ei ollutkaan niin paljon työtä, mitä mä ajattelin. Että ihan yllättävänkin kivat lopputulokset tuli molemmista. Tästä fleece-hepastakin sain tuon karvan vähän siistimään näköiseksi. Toki se nyt on nukkainen, koska se on vanha fleece-hevonen. Ei sitä nukkaa sieltä täysin saa pois ikinä. Ja no tällä puolella nyt ainoa, mitä vähän itseä häiritsee, niin siis tässä sivupalan kaavassa, miten tää on leikattu. Tässä on tällainen pieni niin kuin kuoppa. Ja siis tätä ei ole leikattu suoraan, vaan tämä on siis tässä kaavassa. Mä nyt siis täytin sen, jotta jos te katsotte pelkästään täytettä, että se on suorassa. Mutta tietysti tästä nyt näkee näiden ompeleiden takia, että tässä on tällainen jännä kohta. Sille en nyt voinut mitään. Mä voisin tosta pikkusen ommelaa suoristaa, mutta sit se menee aika kapeaksi toi turpa, niin sille nyt ei voi mitään. Mutta hevonen on täytetty kuitenkin, että pää on suorassa. Ja no tällä nämä korvat on ehkä hitusen liian pienet, mutta mä en niitä voi vaihtaa. Mulla on suht samansävyistä kangasta, mutta koska tää on kulunutta vanhaa kangasta, niin se ei sitten sovi yhteen. Joten mennään tällaisenään. Tosiaan tällä puolella nyt ei ole hirveästi mitään kirjavuutta, kuten näette, jotta lähinnä on täällä päässä ja sitten toi 1 kohta tuolla toisella puolella. Mutta oikein kivan näköinen kaveri. Ja mä nyt ajattelin, että alkuperäistä kunnioittain en tee tälle tummennoksia. Sitten tämä jättikarvaheppa avatun harjan kanssa. Tää on oikein hyvän näköinen. Tummennokset tuolla vahvistettiin. Karvat on vähän vielä hassusti. Mutta oikein nätin näköinen siitä nyt saatiin. Ja no siis lähtökohtaisesti eihän tässä paljon ollut mitään tekemistä. Jotta se oli jo tosi hyvän näköinen alun alkaenkin. Jotta tää on tällainen kans hyvin simppeli heppa ilman merkkiä. Koska mulla on valkoista karvakangasta, mutta se on ihan erilaista karvakangasta kuin tää. Niin sit se merkki olisi erilaista karvaa ja ei oikein soveltuisi tähän. Niin se on nyt merkitön. Mutta sillä on noi tummennokset ja tein niistä ihan alkuperäisen mukaiset, jotta oikeastaan vaan täydensin niitä, ettein lähtenyt sit suurentaan tai mitään. Tällaiset kunnostukset tällä kertaa. Näissä nyt ei ollutkaan hirveämmin hommaa. Siis ylipäätään oli varmaan helpoimmat kunnostukset niin kuin pitkästä aikaa. Jotta harjojen kanssa nyt tapahtui isoin muutos, kokonaisuudessaan kunnostukset ei vienyt aivan tuntitolkulla aikaa niin kuin joidenkin kunnostettavien kanssa. Kommentoikaahan alas, että kummasta näistä tykkäsitte enemmän, kumpi on enemmän teidänlainen heppa. Ja sitten seuraavista kunnostusvideoista, niin niitä on tulossa jossain kohtaa varmasti. No tällä videolla nyt oli tosi hyvät esimerkit, jotta nämä ei ollut sellaisia niinku rikkinäisiä keppareita.
yleensä kunnostettavat on paljon enemmän rikkinäisempiä ja niissä on paljon enemmän tekemistä. Mä oon 2 kunnostusvideota tehnyt ennen tätä, niin käykääs muuten katsomassa ne. Linkkaan ne tonne videon kuvaukseen. Mutta ei sitten muuta tälle videolle. Iso kiitos katsomisesta. Toivoisin, että kommentoit, tykkäät videosta ja tilaat mun kanavan. Ja ei muuta kuin ensi videoon ensi viikolle. Siihen asti moi moi!